urheilu. Ennätyksiä, unelmia, oppimista ja erehtymistä. Lapset ja nuoret haluavat liikkua, kilpailla, kasvaa ja kehittyä. Urheilu antaa nuorille mahdollisuuden epäonnistua, kokeilla rajojaan ja nousta. Ja yrittää uudelleen. Urheilu on hauskaa. Se opettaa, aktivoi ja voimaannuttaa. Liikkuminen on iloa, onnistumisia ja yhdessäoloa, yhteishenkeä ja elämänpituisia ystävyyssuhteita. Urheilun pitää olla kaikkien lasten ja nuorten ulottuvissa taloudellisesta tilanteesta riippumatta. Tarve lasten ja nuorten liikunnan, riemun ja unelmien tukemiselle on nyt suuri. Pagero pyytää sinua mukaan tukemaan suomalaisia urheiluseuroja tärkeässä lasten ja nuorten aktiivista elämäntapaa edistävässä Nuoriso liikkuu -kampanjassa. Auta nuorta löytämään urheilun riemun.